Mä muistan ensimmäisen kuukauden tarkasti. Ehkä vielä toisenkin. Sitten enää vaan hetkiä. Hyvä yleisö, juo sireen! Siis ihan paska. Et sinä, vaan et sinä. Ei mulla ole kiire. Hei, sun kirja. Jos mä vaikka unohtaisin sen, sitten mun täytyisi tulla hakemaan se myöhemmin sun luota. En mä ikinä kokenut mitään tällaista. Tämä tapahtuu jotenkin ihan liian nopeasti. Sen tietää, niin sen tietää. Mutta miksi pitää viedä sut pois täältä? Koska mä haluun. Mä en pystyisi enää kuvittelemaan elämää ilman Roosaa. Sieltä mitä viestiä, vittu! Et sä oikeesti näe, mitä tapahtuu. Se huolehtii musta. Nyt kuuntele vittu. Istu alas! Mä haluan jättää sua tänne sen kanssa. Mä lähden, jos sä lähdet. Tuntuuko susta, Roosa, siltä, että sä oot luovuttanut? Vai voisiko sulla olla vielä halua yrittää? Joo.